Kiitos Johanna, eli olen tosiaan Niina Halme ja vastaan tästä tietopohjakokonaisuudesta lapsiin, nuoriin, perheisiin kohdistuvasta. Ja ensinnäkin kiitos teille kaikille, jotka olette tänään tässä mukana ja ollaan yhdessä tekemässä sitä hyvää tietopohjaa, joka helpottaa meitä kaikkia ja auttaa toivottavasti meitä jokaista omassa työssämme viimekäteiseen tarkoitukseen. Eli mikä on tämän LTH-tutkimuksen perimmäinen tarkoitus ja tavoite, on totta kai se, että me pystytään parantamaan ja edesauttamaan perheiden, lasten ja vanhempien ja pienten lasten ja koko perheiden hyvinvointia ja terveyttä. Ja pystymme paremmin kehittämään sitä meidän toimintaa ja palveluja niin, että perheet saa varhaisemmassa vaiheessa sen tuen, mitä he tarvitsevat. Ja sitä varten tätä tietoa, niin kuin LTH-tietoa, ollaan lähdetty tekemään ja rakentamaan. Ja se on tosi, tosi hienoa, että nyt ollaan tässä vaiheessa. Ja tuohon oikeastaan kiteytetty se, että mikä on perimmäinen tavoite. Eli perimmäinen tavoite tässä LTH-tutkimuksessa niin on tuottaa monipuolista ja laadukasta seurantatietoa ja nimenomaan tämä pysyvä seurantatieto. Eli niin kuin varmaan olette jo ehkä tietoisia, niin tätä seurantaa on tarkoitus tuottaa nyt näiden 4-vuotiaiden lasten hyvinvoinnista 4 vuoden välein, joka soveltuu hyvin sinne kuntakohtaisen päätöksenteon tai maakunnallisen päätöksenteon tueksi. Eli me saadaan sellaista seurantatietoa, jolla me voidaan perustella esimerkiksi, miten meidän resurssit jakautuu tai minkälaisia kehittämiskokonaisuuksia me aletaan alueilla viemään eteenpäin. Ja sen seurantatiedon kerääntyminen alkaa nyt tästä vuodesta 2018 ja sitten tosiaan seuraavina vuosina nähdään, että mihin kehityssuuntaan sitten ne hyvinvointia osoittavat indikaattorit ovat kääntymässä. Ja ne tietosisältöalueet, mistä sitä tietoa tuotetaan, niin karkealla jaottelulla niin voidaan sanoa, että ne liittyy tämmöiseen niin kuin hyvinvointiin. Sieltä tuotetaan laajasti tietoa, joka kuvaa sitä perheen arkea, perheen hyvinvointia, jaksamista, mielenterveyttä, uupumista, väkivaltaa. Me kuullaan tästä nyt tänään tai 4-kuukautisten kohdalla pilottitutkimuksen tuloksia, jotka varmasti ovat mieltä herättäviä ja antavat osviittaa siitä, että minkälaisia hyvinvoinnin sisältöjä on odotettavissa sitten 4-vuotiaidenkin lasten osalta. Terveydestä, toimintakyvystä, terveyden tilaan liittyvistä asioista, mielenterveydestä, osallisuudesta. Osallisuus on ihan valtavan tärkeä asia. Miten perheet ja lapset saavat olla osallisena, minkälaisia kokemuksia heillä on palveluista, miten he kokee, että se tuki ja apu, mitä me annamme, niin vastaako se heidän odotuksiaan ja tarpeitaan. Sekä sitten tämä avun saanti ja tarpeisiin vastaavuus, niin äärimmäisen tärkeää tietoa, että siinä ei arvioida yksittäisen terveydenhoitajan toimintaa, mutta siinä arvioidaan laajemmin sitä kokemusta, mikä perheellä tai vanhemmilla on jo aikaisempiakin palvelukokemuksia niin matkan varrelta ja taipaleelta. Ja tuohon on vielä koottu tähän slaidille tiedot, että mitkä on nämä LTH-tutkimuksen hyödyt. Eli hyödyt on lapsiperheille ja toivotaan, että muistatte näitä myös markkinoida perheille itselleen, kun tätä rekrytointia tapahtuu. Eli perheet tietenkin toivottavasti tulee vanhemmalle sellainen tunne, että kun hän pystyy tämän tutkimukseen osallistumalla, niin he tulee myös kuulluksi näihin palvelujen kehittämisesti. Että oikeasti sillä hänen kokemuksellaan siitä arjesta tai hyvinvoinnista on merkitys sillä paikallisella tasolla ja sitä tietoa tullaan käyttämään sen oman alueen tai kunnan tai neuvolan toiminnan kehittämisessä. Ja tavallaan myös, että se auttaa ja toimii ehkä semmoisena intervention, että nostaa myös asioita esille sinne lapsiperheiden kannalta, että onko meillä tämmöinen tilanne, että olisiko tästä ehkä hyvä keskustellakin jonkun kanssa, ottaa vaikka siellä varhaiskasvatuksessa tai päivähoidossa puheeksi, jos herää jotain lapseen liittyvää huolta tai muuta huolta. Mutta viimekäteinen tarkoitus on se, että sitä tietoa, mikä täältä LTH-tutkimuksen kautta saadaan, niin se päämäärätavoite, että se näkyy sitten parantuneena hyvinvointina ja terveytenä pitkällä aikavälillä, toivottavasti. No, lapsiperhepalveluissa tuloksia toki voidaan hyödyntää ja sitä varten näitä tehdään. Eli se, että on tärkeää miettiä siellä omalla alueella, että miten näitä tuloksia käsitellään ja tullaan käymään läpi, jotta ne auttaa siinä oman työn ja palvelujen kehittämisessä. Ja se, mikä on tämän tiedonkeruun etu ja mikä poikkeaa muusta, että tämä ei ole ensisijaisesti sellainen tutkimus, mistä tuotetaan vain kansallisella tasolla olevaa tietoa, vaan tästä raportoidaan sitä tietoa kuntatasolla ja mahdollisuuksien mukaan, jos N-määrät näin sallivat, niin myös sillä ihan paikallisella tasolla, eli mennään vielä pienemmälle tasolle kuin se kuntataso.
Ja silloin se auttaa myös siellä niin kuin ihan paikallisella tasolla niiden palvelujen kehittämisessä. Toki siinä palvelujen kehittämisessä niin näitä tietoja käytetään myös kuntatasolla, maakuntatasolla ja myös siellä kansallisella tasolla, kun mietitään, että mitkä ovat kansallisella tasolla näiden palvelujen kehittämisen kärkikohteet ja hankkeet. Toisaalta nämä tulokset hyödyntää myös sitä omaa työtä sillä kannalta, että se ehkä vahvistaa sitä kokemusta ja tunnetta, mikä meillä on, kun me perheitä tavataan siinä arkisessa työssä, että mitkä ovat ne erityisen tuen tarpeen, tunnistamisen tarpeet tai lähtökohdat, niin toivottavasti tekee myös näkyväksi niitä tarpeita ja erityispiirteitä, mitä perheen arkeen ja jaksamiseen kuuluu. Sekä sitten ehkä auttaa myös siinä, että minkälaisia resursseja tulisi ohjata ja kohdentaa sitten tiettyihin toimenpiteisiin. Esimerkkinä näistä tiedon hyödyntämisestä, niin miten esimerkiksi kouluterveyskyselyä on käytetty, niin siellä otetaanpa esimerkiksi vaikka Raision kunta, niin näiden tulosten perusteelta on saatu resursseja kohdennettua siihen, että huomattiin tuloksissa, että lapset eivät syöneet aamupalaa kouluun mennessä, niin tehtiin silloin päätös, että aloitetaan maksuttoman aamupalan tarjoaminen kouluissa. Ja tämän tyyppisten toimenpiteiden perusteluissa niin tietoa voidaan käyttää tukena. Kunta- ja maakuntatasolla niin tuloksia voidaan hyödyntää hyvinkin monella tavalla, ei pienempänä eikä vähäisempänä esimerkiksi nämä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen suunnittelussa, mukaan lukien alueelliset paikalliset hyvinvointikertomukset, kytkeytyminen kuntastrategiaan ja muuhun. Ja sitä varten me tullaan myös täällä THL:ssä tuottamaan teille sitä tukimateriaalia, mikä helpottaisi näiden tulosten käsittelyssä, koska on erittäin tärkeää, että siellä alueella, maakunnassa ja kunnassa on mietitty, että miten näitä tuloksia käsitellään ja hyödynnetään, millä aikavälillä ja syklillä ne tulee. Ja me ollaan tuottamassa siihen nyt sitten tässä ensi kevään ja syksyn aikana niin tukimateriaalia teidän avuksenne, mutta erittäin mielellämme me kuullaan teitä siellä lankojen päässä ja etäyhteyksien päässä ja täällä olevat, niin mä toivoisin, että tämän päivän aikana tässä on taukojen aikaa tai muuten, niin kävisitte laittamassa sähköpostia tuohon meidän sähköpostiosoitteeseen, Rika näyttää sen kohta tuon meidän sähköpostiosoitteen siitä, että mikä olisi se hyödyntämisen tapa, mihin te toivoisitte tukea näiden tulosten hyödyntämisessä, niin me voimme sen ottaa sitten huomioon, kun mietitään näitä tukirakenteita. Mutta joka tapauksessa tulokset ovat siis maksuttomasti kaikkien teidän saatavilla, ja ne tulee olemaan saatavilla Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen sähköisen tulospalvelun kautta. Ja siitä sähköisestä tulospalvelusta niin mä voisin näyttää esimerkin, että minkä tyyppisesti ne tulee sitten aikanansa tänne sivustolle. Elikkä, joo, kiitos Rika. Elikkä tänne Lapset, nuoret, perheet -sivustolle. Täällä on tällä hetkellä kouluterveyskyselyn tulokset, jotka ovat nyt ajankohtaiset tulokset, mutta tähän samaiselle sivustolle tulee aikanaan täydentymään sitten nämä LTH-tutkimuksen tulokset. Ja siellä tullaan jakamaan näitä tuloksia erilaisten aihepiirien mukaan, ja tänne varmasti tulee nyt sitten lisää pikkusen aihepiiriä tuon LTH-tutkimuksen myötä, esimerkiksi nämä varhaiskasvatukseen liittyvät asiat. Mutta jos katsotaan siellä, niin siellä on varmaan näitä terveyteen, toimintakykyyn liittyviä asioita, ja perheen ja elinoloihin ja kasvuympäristön turvallisuuteen ja palveluihin ja avunsaantiin liittyviä asioita. Ja tarkoitus on, että tämän saman tulospalvelun kautta on löytyvillä sitten kaiken eri ikäisten lasten tulokset tästä samasta tulospalvelusta. Eli tänne tulee sitten näiden nelivuotiaiden lasten tulokset ja sitten näkyy myös näiden nelos-viitosluokkalaisten ja 8-9-luokkalaisten ja toisen asteen opiskelijoiden tuloksia. Ja näitä tuloksia on mahdollisuus katsoa ja tarkastella siellä vähintään sillä kuntatasolla ja verrata sitä omaa aluetta sitten muihin kuntiin tai koko maahan tai omaan maakuntaan, jolloin se antaa sitä vertailutietopohjaa, että mihin sen oman kunnan tai alueen tulokset pystyy suhteuttamaan. Ja sinne alkaa kertymään myös sitten sitä trenditietoa vuodesta 2018 eteenpäin sieltä. Ja tavallaan sitten ehkä
esimerkkinä, että mitä sieltä tulee, niin me tullaan tekemään myös erilaisia semmoisia tiivisteitä, jotka todennäköisesti sit helpottavat teitä niiden tulosten käyttöön, mutta tullaan muodostamaan erilaisia indikaattoreita, joista voisit katsoa sen oman alueen tuloksia. Tässä on nyt vaikka kohtalaista tai vaikeaa ahdistuneisuutta kokevien 8- ja 9-luokkalaisten määrä, mutta se indikaattori silloin voi olla mikä vaan. Ja sinne tulee silloin liittyy jonkinnäköistä tulkintatietoa siitä, että mitä se indikaattori tarkoittaa. Mitkä on sen seuraukset väestön hyvinvoinnille, joka sitten auttaa ehkä siihen tiedon hyödyntämiseen. Mutta että tästä tulosten raportoinnista, niin sitten toki kunhan ollaan siinä kohtaa, niin kerrotaan enempi, mutta että se tukimateriaali, mitä ollaan tekemässä, niin siihen toivotaan nyt ehdottomasti teidän palautetta ja kommentteja, että tehdään tätä yhdessä, että se tieto tulisi mahdollisimman monipuolisesti hyödynnettyä sitten, kun siinä kohdassa ollaan. Ja ensimmäisiä tuloksia tietenkin ehkä toivottavasti saadaan tai kuullaan jo tänään tästä pilottitutkimuksesta ja sitten ehkä jossain vaiheessa matkan varrella, mutta että viimeistään silloin tiedonkeruun päättyessä niin alkuvuodesta 2019. Mutta niin kuin sanottu, niin ollaan erittäin kiitollisia teille tässä kohtaa ja niin kuin Tuire ja Johanna tuossa avauspuheenvuorossa sanoi, niin on tosi ilo, että ehdottomasti suurin osa kaikista kunnista on tässä mukana ja Maarit ehkä kertoo meille vielä ne tulokset, että kuinka monta kuntaa tähän on viime kädessä lähtenyt mukaan ja näillä saatesanoilla niin oikeastaan mennään nyt siihen konkretiaan, että miten tämä tutkimus toteutuu ja mikä on se käytännössä, niin käydään ihan kohta kohdalta läpi, että miten se teidän työn kannalta tarkoittaa, niin ole hyvä Maarit.